Dallas. Please remain seated and keep your safety belt fastened until our captain sees the signs of. When opening an overhead locker, please be careful so that items don't fall out. Can you do that? It's called the Valsalva. You may now switch off the flight mode on your handheld device. On behalf of Finnair and the OneWorld Alliance, it's been a pleasure having you aboard today. Thank you, and we hope to see you again soon, and happy Independence Day. Lämpimästi tervetuloa Dallasiin. Istutaan vielä paikallasi turvavyö kiinnitettynä, kunnes kapteeni sammuttaa turvavyön. Ole varovainen, kun avaat matkatavana hyllyn, ettei tavaroita putoa. Voit nyt ottaa lentotilan pois päältä mobiililaitteistasi. Finnairin ja OneWorldin puolesta toivon, että viihdyit kanssamme tänään. Kiitos ja tervetuloa ihan uudelleen. That's a 2